penkki ristikkäistalojen välissä, säädä selkänoja alas. Vie käsikahvat ala-asentoon. Nyt toinen puoli. Aseta painot. Asetu penkkiin, jalat penkillä, lantio neutraali. Ote käsikahvoista vie kyynärpäät 1 asteen kulmaan. Punnera kädet ylös ja tuo lähelle toisiaan. Hengitä sisään ja ruta rintalihaksilla käsiä alaspäin. Ulos hengitys punnera. Sisään ja ruta hitaasti alaspäin. Tuo ylhäällä kädet aina lähelle toisiaan. Pidä lantion asentoa neutraalissa ja vedä napaa sisään ylöspäin pitkin selkärankaa, sisin vatsalihas aktiivisena. Hyvä. Irrota käsikahvat. Nouse ylös. Nosta penkin selkänojaa nyt hieman ylemmäs. Asetu penkkiin jalat lattialla, ote käsikahvoista, lantio neutraaliin. Punnera kädet ylös, lähelle toisiaan. Hengitä sisään, koukista kyynärpäät 1 asteen kulmassa taaksepäin. Ulos hengitys, punnera ylös. Sisään jarruta. Pidä lantion asentoa neutraalissa asennossa. Sisin vatsalihas aktiivisena. Jarruttaa rintalihaksella alaspäin. Hyvä. Irrota käsikahvat. Nouse ylös. Kiitos.